Metsä on mulle rauhoittumisen paikka. Ne päivän murheet ja asiat jää taakse ja pääsee olemaan jotenkin läsnä tässä hetkessä. Mä oon ihan perus kaupunkilaistyttö Turusta alunperin kotoisin. Mut nyt sitten aikuisiellä rupesin kiipeilemään ja sillä lailla päädyin luontoon. Ja sitten sen jälkeen meillä on tullut koirat. Silloin mä oon niin löytänyt sen, että miten hyvä paikka metsä on. Olen aina tykännyt piirtämisestä ja piirrän edelleenkin animaatioita ja sarjakuvaa nykyäänkin. Ja se tarkoittaa sitä, että osaan ainakin kiinnittää huomiota erilaisiin asioihin ja yksityiskohtiin. Ihan käytännön hyötyä on se, että pystyn kaikki omat opetukset ja koulutukset kuvittamaan omilla piirroksilla ja hyödyntämään niitä piirroksia esimerkiksi kun pohdin uusien opiskelijoiden ryhmäytystä ja niiden rastien toteutusta. Mä harrastan kirjoittamista ja lukemista oikeastaan ihan samasta syystä kuin tykkään papin työstäkin. Kyse on kuuntelemisesta ja siitä, että kirjan lukemisen ja ihmisen kohtaamisen jälkeen minussa itsessäni on jotain muuttunut. Että mä saan jonkun uuden näkökulman tai oivalluksen tai mun ymmärrys elämästä, ihmisistä ja maailmasta syvenee. Tästä mä oon seuraavaksi lähdössä keskustelukävelylle yhden opiskelijan kanssa ja keskusteluapu on sellainen yksi meidän tarjoama palvelumuoto. Meidän kanssa voi tulla juttelemaan ihan mistä vaan. Ei tarvii kuulua kirkkoon, ei tarvii olla uskonnollisesta aiheesta kyse. Et ihminen saa olla sellainen kuin on. Tähän oppilaitostyön kenttään kuuluu monenlaisia asioita. Yksi asia on tietenkin sitten ihan ne peruskirkolliset toimitukset, eli me kastetaan, me vihitään, joskus meillä on hautauksiakin. Ja sitten meidän kanssa voi käydä rippikoulun, aikuisrippikoulun muodossa. Kodin siunauksiakin joskus meiltä pyydetään ja avioliiton siunauksia.